Tervehdys taas kaikille. Ajattelin, että jos tänä päivänä tekisi videon siitä, että mitä tämmöisen kotimiehen päivään sisältyy. Nyt niin kuin näiden aamupuuhailujen jälkeen, niin aloitetaan polttopuun sisälle vienillä. Alkaa taas kantotelineet olemaan tyhjinä ja tässä menee satsi tuonne askarteluhuoneeseen, missä on kamiina. Sinne menee nämä, jotka on vähän niin kuin pitempää puuta ja sitten on kuusia sahattu pölyköksi, niin ne olen pyrkinyt siellä polttamaan. Ja sitten noit isommat pökkelöt. Sen olen huomannut, että noita kuusia ei kannata sitten polttaa siinä viimeisessä satsissa, että ne jää helposti sitten kyteemään sinne. Se kuusi pallaa vähän enemmän niin kuin hiiltymällä, mitä tuo koivu. Joskus on tullut sillä tavalla, että on se hiiltynyt kuusen pökeillä jäänyt sinne ja olen mennyt panemaan peltiä kiinni. Sitten, niin se alkaa jossakin vaiheessa vielä savuahmaan siellä, niin siellä on sitten savua ollut. Sitten tuosta lämmittämisestä vielä, että nyt kun oli ne pakkaset, että se hipoo, se pyöri pitkään siinä 36-37 kieppeillä, niin taloa joutui lämmittämään joka päivä leivinuunin. Ja nyt kun se on lauhtunut sitten alle 10 asteen, että eilenkin se oli nollan kieppeillä ja nyt kävi sitten jossakin -8 ja tänäpäin se pitää puota taas nollaan, niin nyt on ollut yli 2 vuorokautta, ettei leivinuunia ole lämmitetty ollenkaan. Ja sisällä on vieläkin se yli 22 lämmintä. Tässä aika paljon rakenteet on sitonut sitä lämpöä. Että pitää katsoa, että tarvitseeko tänä iltana lämmittää tai huomenna aamulla sitten. Se on tämä muovinen lumikola aika hyvä vehe näiden kantotelineiden sisälle hiissaamisessa. Niin siinäpä on menossa taas yksi satsi sisälle lämpiämään ennen polttamista ja mulla on nämä halo, mitä mie poltan, 66 senttiä pitkiä ja tuossa pinossa on, tai siinä on muutama pino vierekkäin ja siinä on kaksi pinoa niin kuin samaan kuormalavan päällä, että ne menee ne päät vähän niin kuin aina yli sieltä. Ja siinä on osa semmoista niin kuin ylijäreää. Ja se oli tarkoitus, että me pienin niitä vielä. Ja, mutta sitten tuossa nyt kun on polttanut noita ylijäreitä tuolla seassa, niin se tulee paljon parempi hiilos, mitä noista niin sanotusti tarpeeksi pieniksi halotuista. Ne, kun siinä puolivälissä polttaa ne isot, niin
Se hehkuu se hiilos siellä sitten paljon kauemman aikaa. Sitten tajan käydä tuossa klapikasalla vielä nytten samoilla lämpimillä, niin näytän, että miten mulle ne varastuu. Ja muutaman vuoteen mielelle tuota enää tuonne latoon näitä ajanut, kun silloin kun myin noita klapia ja halkoja, niin nehän oli tuossa pressujen alla häkeissä ja sitten peitettyä niin halkopinot, niin pressut päällä. Ja tuota, minä en ole kyllä huomannut mitään eroa siinä puitten kuivuessa, että onko ne tuolla pinossa pressun alla vai sitten tuossa vanhassa heinälaossa, tuota, mikä on tuollainen hirsilato, niin sama kosteushan niissä on. Mutta minäpäkö pöttelen vielä mutkan tuolla klapikasaalla. Klapit on tuolla pressun alla säkeissä ja ne on lavat alla ja sitten lavojen alla on vielä oksat. Oksia ja latvuksia, niin ne tarttu maahan kiinni eikä laho. Ja nyt kun sitä nyt on ollut vähän hankala ottaa, kun tämä on niin vino, ei pysty rattoria ajamaan tähän alle tässä piikellä, niin on pitänyt nostaa. No verkkosäkithän kyllä kestää nostaa, mutta takana ne vanhat säkit, niin siinä ei kyllä jää kuin nostorivapiikki, jos niitä menee nostaa, että ne pitää yrittää saada tuota piikit alle, niin. Niin, tämähän on tärkeä osa päivästä, tämä Jodan kanssa palloleikit pihalle. Ja kokeillaanpa se tuo Volvoon panna akku takaisin tuota ja laitan tuonne akunkenkiin valmiiksi kiinnittämään Seetäkin laturin liitososaan, että ne on sellainen avoissa paikalleen, että saapii tuosta törkätä vai laturin liittimen siihen, niin saa latata sellainen välillä. Siellä on se Defan pikkuinen ylläpitolaturi tuolla moottoritilassa, mutta siitä ei mulle mitään tietoa, että toimiiko se niin. Alkaa nämä laittamaan. Ja ottalamppukin on nyt päässä, että sitähän on aivan niin kuin muukki varteen otettavat tupeittajat. Nytpä siinä on akku paikallaan. Ja tuo panta pitää panna vielä tuonne alle kiinni, millä se lukittee, mutta ja tässä on tämä Seetäkin laturiin tuleva pää. Pitääpä lähteä hakemaan nuo auaimet ja kokeilemaan, että alkaako se nytten tuo vepasto jyrskyttämään. No, aika freistata, että mitä se sanoo, niin painetaanpa vepastosta nappula, vihreä valo sytty, alkaako hurisemaan.
Auto kyllä käynnistyi hyvin, kun nythän on nolla keli, mutta jostakin syystä vepaasto ei ala tuota puhumaan nyt mitään, että onkohan tuolla vepaastolla sitten joku, että se menee vikatilaan, kun se yritetään tarpeeksi monta kertaa käynnistää ja jännite on liian vähäinen. Että jos joku sattuu tietämään, niin pistäisi siitä tietoa, taikka jos on, joka tietää näistä vepaastoista, niin sä lähtee tämä akun kiinnityssysteemi vielä tuonne alhaalle. Tämä on kyllä niin hankalassa kolossa, että se joutuu aina tällä magneetilla ottamaan ja asettamaan sillä kohdalleen. Tämä nokon starttipuusteri panna kans autoon. Tämä on pari kertaa pelastanut. Jos ei tällä autolla, niin sitten jollakin toisella, että kun ei ole alkanut tarttaamaan. Tämä ollaan väätelemään tuon akun kiinnityshomman vielä paikalleen, kun vielä vähän päivänvaloa. Että sittenpä sitä ei tarvitse mitään muuta kuin lähteä tuonne sisähommiin. Kannanpa sorkkia tämä paikalleen jotenkin. Niin tästä vielä tästä rauhasta, mikä täällä akkua pitää, niin tämä on niin kuin tehtaan jäljellä, tämä on taitettu tänne niin kuin sivulle, niin tähän ei mennytkö 77 amperin akku, niin väisin tämän sitten suoraksi ja nyt siihen menee se 95 amperin. Nyt se olisi kohdalla. No niin, kyllä minä nyt tämän kanssa selviän, että akkukin on kiinni. Kiitoksia. Se oli mielenkiintoa katsella, että mitä oli tämän päivän puuhat.